Mitä hitaammin tippuis? Älä sä nyt ala sössöttää sinä yhtään mitään! Sinä turpa kiinni, paska! Huuhuhu, terve! Ette ikinä arvaa, mitä mä löysin! Sinä ja Ossi olette käsittänyt väärin. Mä en todellakaan ole mustasukkainen Ossista. Turpa kiinni! Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen. Kristo. Tervepä terve. Tää vähän tuolla repsotti, mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Älä sä nyt ala sössöttää sinä yhtään mitään. Kristo. Laitela. Ismo Laitela. Älä sä nyt ala sössöttää sinä yhtään mitään. Hei. Tervepä terve. Headshot. No. Kyllä. Kristo.